Kirjallisuusjuhlassa jaettiin muun muassa kansainvälisen Jugra-kirjallisuuspalkinnon. Sitä myönnetään jo 8 vuotta ja tässä ajassa palkinnon on saanut yli 40 runoilijaa, kirjailijaa ja kääntäjää niin Venäjältä kuin lähi- ja kauko-ulkomailta. Palkinnon saajien lista täydentyi tänä vuonna 9 uudella nimellä. Nitsuom keskirahvalinja Suri-Lahi, Jugra-Lahi. И кирютаяду либо венеман эрасиш учиш агюшпей, мугажу либо чехияспей кирютаяда. Той не пала, не сон праздникан, меня гех мече олимянну, неце оль Дмитрий Мизгулин рунойлиан презентаций. Дмитрий Мизгулин он сюнтенут Мурманскиса. Он валмистуй Вознесенскин Ленинградин финанси- и талоус-институтиста и мюхеммин Горкин кирьеллисуус-институтиста. Мизгулин он Венеян кирьеилия seuran jäsen. Tällä hetkellä hän asuu Hantiman Siiskissä. Мизгулинин runoja on julkaistu useissa kirjallisuuslehdissä. Häneltä on ilmestynyt monta runokokoelmaa, muun muassa Pietarilainen tuisku, Talvinen tie, 2 jokea ja Sateinen päivä. Мизгулинин runoja on käännetty ja julkaistu erillisinä julkaisuina monella eri kielellä, esimerkiksi ranskaksi, englanniksi, serbiaksi, ukrainaksi, kreikaksi, unkariksi ja bulgariaksi. Мизгулинillä on myönnetty lukuisia venäläisiä ja kansainvälisiä kirjallisuuspalkintoja. Runoilijan uuteen kokoelmaan on valittu Dmitri Мизгулинin valittuja runoja ja niiden käännöksiä Venäjän suomalais-ugrilaisten kansojen kielellä sekä suomeksi ja unkariksi. Itse kirjas minäkin abun mukaisua hänellä toin, missä siis kirjas oma runot vepsän kielellä. Мугажо тя сума карьялан келел, кян мюжет ханал руноид, Наталья Антонова кянди карьялакс, Соман келел, неса Кристина Коротких кяндай, и ханты, манси келел, эсти, и развучили тоже. Конс, мне кетас, кястас, пакетас кета, мне кацун, ума ик хювяд руноид. Если и хювяд, губатка меня энут, а меня Касухтин, я на Веня кирял кирьяд. Рунот, хювяд, ковад и кяндинь. Николай Абрамов siteerasi Мизгулинin lausetta. Jugra yhdistää kaikki suomalais-ugrilaiset kansat ja suomalais-ugrilaisen kirjallisuuden, siksi onkin syntynyt tämän kirjan julkaisemisen idea. Rinnu Ruge, Vladimir Slavov, Pavel Muzyka, Viestit Karjala, Petroskoista.